Sinimusta podcast, jakso numero 18. Estetiikka. Tervetuloa Sinimustan podcastin pariin. Minä olen Lauri Hokkanen. Ja minä olen Tapio Rantanen. Tänään puhutaan estetiikasta. Ihan ensiksi pahoittelen ääniä vähän kähenä tänään. Äh, julkaistiin tuossa hiljattain video meidän syysleiriltä. Siellä leirillä pistettiin piireille jakoon vähän tavaraa, oli panderolleja ja sitten tämmöisiä lippuja, joihin siellä leirillä sitten askareltiin myös ne tangot, lipputangot, kahteen osaan jaettavat, jotka helposti kulkee auton takana. Ja niitä oli sitten 24 kappaletta yhteensä. Ja mä sain siinä sitten yhtäkkiä vaan semmoinen spontaani idea, että hei, olisi kyllä hienon näköistä, kun oli semmoinen tosi tuulinen paikka. Tämä olisi hienon näköistä, kun pistän noin tuohon rinteen reunalle ja kuvataan sitä. Liput liehuu monta samanväristä lippua vierekkäin. se on aika, aika hieno, hienon näköinen niin kuin esteettisesti. Ja sitten me muutaman kertaan otettiin uudestaan ja sitten saatiin hyvä ja oli siinä ja ei mistään siinä mu muuta sitten. Ja, ja tota, viikonloppu meni oikein hienosti. Saatiin siitä tuo video ulos ja sitten joku laittoi chattiryhmään hauskoja kuvakaappauksia, kun homma oltiin kuhistu. Tämä nyt on, nyt on ihan fasistista estetiikkaa, ei, ei tämmöisellä ei, ei, saa ääniä. Ja tämä on ihan, ihan perseestä. Kävin niitä lukemassa siinä ja sitten sain idean, että hei, mehän voitaisiin puhua estetiikasta. Tämä on ihan hauska puheenaihe. Ja mä heillekin perustelin, että miksi me olemme valinneet tällaisen estetiikan tarkoituksella, ja mä nyt voin perustella sitä teillekin. Mutta tota, mä luen tuosta ensin kaksi sitaattia. Video on kuvattu syysleirillä ja julkaistu viikkoa myöhemmin, eli raakamateriaalista on editoitu valmista versiosta usean päivän ajan ja odotettavasti usean henkilön voimin. Tästä huolimatta tai juuri siksi, ensimmäinen kohtaus videolla on syksyistä suomalaista luontoa ja sitten lippujen nosto, Eli ensin nousee taivaalle yksi lippu ja sitten suuri joukko lisää. Sanon tämän täysin ilman huumoria tai muuta ironiaa. Tämä lippukohtaus on fasistista estetiikkaa. Kiitos hyvästä kommentista. Äh, henkilö ei ole itse koskaan editoinut mitään videota, jos luulee, että tuommoisen tarvitaan mo monen henkilön editointivoimat tai että se olisi millään tavalla tehokkaampaa, että monta eri henkilöä editoi yhtä videota yhtä aikaa ellei kyse ole jostain elokuvaa tuotannosta. Sovitaan hetkeksi, että sinimusta liike ei ole fasistinen. Tässä estetiikassa on se ongelma, että se houkuttaa puoleensa fasisteja ja mahdollisesti myös aatteettomia opportunisteja, jotka kuvittelevat pääsemänsä mukaan vallankumoukseen ja sitä kautta johtopaikoille. Puoleen voi käydä samalla tavalla kuin kävi Timo Soinin perussuomalaisille. Ensin kaikki ovat tervetulleita ja sitten muutama vuotta myöhemmin valitetaan, että puolue kaapattiin sisältä päin. En enää tunnista sitä samaksi. Okei. No meille ei ole kaikki tervetulleita. Sanotaan se heti suoraan. Eivät todellakaan. Ja juurikin tällaisia aatteettomia opportunisteja me jäsenhaastatteluissa ja muutenkin käymme läpi, että ei tule tällaisia kyytiin... Nopeasti se siinä haastattelun yhteydessä selviää, että millä motiiveilla hän on puolueeseen pyrkimässä. Pelkoa siitä, että kävisi kuin Timo Soinin persuille, että ei enää tunnista tunnistaa yhtäkkiä. Niin ainahan se on mahdollista, mutta mä sanoisin, että eri syistä, että meidän linja on pehmentynyt liikaa ja sen jälkeen ei tunnista enää samaksi. Se on se varmasti isoin pelko, mitä itsellä on. Mä itsekin jäsenhaastattelussa aina korostan sitä, että oothan täysin niin kuin tietoinen, että minkä tyyppinen puolue me tässä nyt niin kuin ollaan, että vaan tiedät, mihin oot liittymässä. Pitää varmistaa se, että ihminen ei ole liian kevyin perustein klikkailu jäsenhakemusta menemään. Mä tämän hommafoorumin kirjoittajan kanssa on kyllä hyvin eri mieltä siitä, että Tällainen estetiikka vetäisi puoleensa aatteettomia opportunisteja. Se on nimenomaan juurikin päinvastoin, että tällainen estetiikka hylkii heitä poispäin. Semmoinen värittömämpi, tavanomaisempi estetiikka. No semmoinen normaali estetiikka, mikä on joku vaikka VKK tai Vapaudenliitto tai, tai Korjausliike tai Suomen kanssa ensin, niin se, siinä on enemmän, enemmän, liikkumavaraa, ehkä sanotaan näin. Mutta meillä, meillä se, on niin kuin se rajaa heti kättelyssä jo sitä joukkoa, ketä saattaisi olla kiinnostunut tästä. Ja se on ihan tarkoituksellista. Me halutaan, että se on näin. Yksi myös kommentti, mitä Lauri ei tuohon ottanut, muist itsekin näitä homman kommentteja näin, niin jossain oli mainittu, että videon ammattimainen ulkoasu olisi huono asia. Se ei paranna tätä sanomaa, mikä tässä heidän mielestään on taustalla. Mun mielestä on aika outoa, että ammattimainen video huonontaa videon uskottavuutta jollain tapaa. Mm. Eli se pitäisi olla semmoista heiluvalla kameralla, rätisevällä äänellä kuvattua, vaikeasti selko selkoisaavaa, perunalaatusta tavaraa, että se olisi uskottavaa. Muistan silloin, kun meidän puolueohjelma julkaistiin, siitä oli hommalla paljon keskustelua ja mä mietin vähän sillä että kuvitellaan tämmöinen ajatusleikki, että miltä meidän puolue oikeasti näyttäisi, millainen se olisi, jos kaikkia hommalla annettuja neuvoja, ja kritiikkejä kuunneltaisiin sokeasti, että nyt, me te nyt sinimustien pitäisi tehdä näin, okei okay, me teemme näin, Voisi olla aikaa niin surkuhupaissa se lopputulos. Niin siinä sitten hypittäisi muutaman tuommoisen näppäimistösoturin ajatuksen tahtiin ja pitäisi toteuttaa, toteuttaa kaikki heidän päähän, päähänpistonsa kuvitelmansa, miten niin asioiden pitäisi olla ilman, että heillä on mitään kokemusta siitä, miten se oikeasti käytännössä toteutetaan. Ylilaudalta saatu kritiikki on lähinnä ollut vaan sitä, että osa noista rumii ja sitten ne vie persulta ääniä niin huono juttu. Siellä ei sentään kirjoitella monen, monen kappaleen pituisia esseitä siitä, että mikä, mitä taas tehtiin väärin. Joo, no tota, mä siellä heille kirjoitin kyllä viestin, että tämä on täysin tietoista, tämä meidän estetiikkamme, sillä on tarkoitus, sillä on tietty tavoite – ja linkkasin siihen pienen pätkän omasta vap -puheistani. Ja mä voisin tässä itse asiassa lukea pikkusen pidemmän pätkän samasta puheesta, missä käydään, käydään tämä asia läpi. Minä en murehdi, mitä muut minusta ajattelevat. Jos murehtisin, en olisi tässä. En olisi ollut mukana perustamassa radikaalia, traditionalistista ja suomenmielistä puoluetta. En olisi kiertänyt Suomen toreja keräten kannattajakortteja ja keskustellen ihmisten kanssa kasvatusten meidän poliittista päämääristämme. Olisin pitänyt omat valtavirrasta poikkeavat mielipiteeni itselläni ja alistunut poliittisten vastustajieni kulttuurilliseen hegemoniaan. Eläisin astumatta kenenkään varpaille ja sanomatta mikään, mikä voisi ärsyttää toista. Myötäilisin muiden mielipiteitä. Sen sijaan olenkin aikanaan päättänyt edistää tätä aatetta omalla nimellä ja naamallani, täysin avoimesti ja julkisesti. Olemme tarkoituksella luoneet liikkeen, joka vetää puoleensa tämän tyyppisiä ihmisiä ja työntää luotaan ne, jotka arkailevat asiansa kanssa. Parlamentaariseen vaikuttamiseen pyrkivänä liikkeenä kansan mielipiteellä on totta kai meille merkitystä, mutta vain politiikan teon lopputuloksena, ei sen lähtökohtana. Tavoitteemme on normalisoida se, mitä itse pidämme normaalina, ja saada kansa pitämään epänormaalina sitä, mitä me pidämme epänormaalina. Se, mikä tänään näyttää räväkältä ja hurjalta, saattaa tulevaisuudessa olla totuttua ja tavallista. Joku voi useamman vuoden päästä todeta, että niin mitä? Sinimusta liikemarssi Tampereella vappuna. No mitä sitten, niihin on ennenkin marssineet. Ei siinä ole mitään uutta eikä ihmeellistä. Tässä oli tämä tärkeä, tärkeä lause. Olemme tarkoituksella luoneet liikkeen, joka vetää puoleensa tietyn tyyppisiä ihmisiä ja työntää luotaan toisen tyyppisiä ihmisiä. Tämä on tällainen filteri, joka pitää ne pölyisemmät persoonat loitolla. Ja se ei sisällä pelkästään estetiikkaa, vaan myös sitä, että me puhumme avoimesti rodusta, verenperimästä ja geeneistä. Me ei puhuta vaan, että noin mamut nyt tekee vähän enemmän rikoksia, niin siksi me halutaan ne poistaa, että, että, sosiaaliturvajärjestelmä ei kestä, kun on niin paljon mamuja. Puhutaan ihan suoraan asiasta, niin kuin se on. Ja tämä oli ihan tietoinen valinta myös silloin ihan alussa, kun sitä puolueohjelmaa lähdettiin kirjoittamaan, että tämän niin kuin koko puolueprojektin tavallaan perustava idea on se, että nyt ei mietitä sitä, että saakohan tällä kannatusta vai ei, kannattaako tämmöistä asiaa yrittää ajaa vai ei, vaan että lähdetään vaan suoraan ajamaan täysillä kaikkea sitä, mitä halutaan ajaa, lähdetään niin kuin kortit pöytään vaan ja katsotaan, kuinka pitkään sillä pääsee. Se on vähän niin kuin se perusidea. Yritetään. Hmm. siinä tulee sitten juurikin se, että ei tarvitse käyttää mitään kiertoilmaisuja, ei tarvitse ottaa liikkeeseen mitään kiintiövähemmistöjä, että ne voi sanoa niitä kovemman linjan lausuntoja tai mitään muutakaan, vaan ihan suoraan omalla nimellä, selkä suorana, sanotaan mitä halutaan ja tehdään työtä sen eteen. Kyllä, pelkurit ja arkajalat eivät lähde mukaan siihen varmastikaan, mutta se on juurikin se tarkoitus, koska semmoiset ihmiset jotka jos ne otetaan mukaan mihin tahansa hommaan mikä vaatii rohkeutta ja pitkäjänteisyyttä ja voi tulla isompiakin seurauksia tästä että voi työura lyhentyä tai vaikeutua työn saannit ja sun muut ja lähipiiri voi kaventua ja tämmöistä, niin ne vaan haittaa sitä toimintaa koska he ovat aina siinä kohtaa sanomassa, että ei nyt saa sanoa suoraan, mitä me ajatellaan maahanmuutosta tai mistä tahansa, vaan että pitää jotain pehmentää ja kiertoilmauksia käyttää, niin siinä ei, se, semmoinen liike ei pääse yhtään mihinkään. Mulle muistuu mieleen Persu nuorista, taitaa olla alkuvuodesta 2020, juuri ennen kuin se hajos Mä ja tämän uuden järjestön nykyinen puheenjohtaja Päribom käytiin keskustelua jossain, se oli Facebookin tämä Persunuorten sisäinen keskusteluryhmä. Hän siinä itki, että miksi Saramo ja Sipola ja kaikki nämä käyttää näin räväkkää kieltä tuolla sosiaalisessa mediassa, Twitterissä sun muualla, että miksi te puhutte rodusta, että ettekö niin ymmärrä, että tämän tyyppinen kielenkäyttö saattaa pelottaa pois joitain semmosia ihmisiä, ketkä olis kiinnostuneita meidän toiminnasta, niin mä vastasin hänelle, että sen takia juuri sitä käytetään. Se on se tarkoitus, että se, että se on filtteri, joka pitää poissa semmoset ihmiset, joita me ei haluta. Jumala sitten itse oikein suuttua. Hänellä oli varmaan jotain kavereita, jotka vähän empi asian kanssa. No en mä nyt tiedä, että mitäköhän musta sitten sanotaan, jos mä tommoseen liityn. Ja ne oli juuri ne kaverit, joita me ei haluttu. Niin, siinä katsotaan, että onko liikkeellä niinku Oikeasti, oikeasti ajattelee sillä miten puhuva ja onko vaan harrastamassa tätä kansallismielisyyttä ja tai mitä termiä haluaisin käyttää. Että ajatteletko sä noin, uskotko sä noin, seisotko sä sen takana vai onko tämä vaan jotain kivaa harrastusta sulle, että nyt vähän kirjoittelen nettiin tuhmia ja Tällä, että tämä nyt ei olekaan ihan nyt sosiaalisesti hyväksyttävä mielipide, mutta nyt kirjoittelen sen tonne kuitenkin. Ja sitten ollaan pelko perseessä, että jos nyt joku saisikin tietää, niin sit, sitten mukaveri, irtisanotus, musta tai jotain, niin se, että se ei, niin kuin ei, ei oteta tosissaan sitä. Että kun me kuitenkin molemmat Laurin kanssa ja kaikki meidän puolueessakin on, niin näkee sen, että suomalaisuus on asia, joka tulee ennen kaikkea verenperimästä ja sitä pitää vaalia, että se säilyy, koska me olemme suomalaisia ja me haluamme, että tulevaisuudessakin on niitä suomalaisia. Se ei säily sillä, että otetaan jotain tai ja tuodaan jostain jostain tonne niin kuin tämä meidän Noin hyvä esimerkki tästä huonosta estetiikasta oleva Pekka Kataja, kun hän toi taivaimon tuolta ja hän on nyt sitä somessa mainostellut ja näin. Ja tämän pitäisi olla kuitenkin sitten kansallismielistä toimintaa. Ja jos pohjanoteraushan hänen niin tästä estetiikasta oli tämä lehtikuva, en muista missä lehdessä oli tämä. Siitä oli itse asiassa jopa video. Oliko videokin? Okei, okay, mä, mä en ole luen kiitos sitä nähnyt. Olen vaan mm. kuvan nähnyt siitä. Se oli se Teemu Torsosen tapauksesta tai Katajan pahoinpitelystä, missä sitten oli Torsosen Teemu epäilty ja ketä muuta siinä olikaan. Niin siinä oli se lehtikuva, jossa Pekka Kataja istuu kalsarit jalassa nojatuolissa, pirkkakalia kädessä. Hän näytti siltä, että hän niin kuin pikkuhiljaa muuttuu niin yhdeksi sen tuolin kanssa sen verran löysän näköinen kaveri kyseessä. Monet pitää, että persut on se hyvä juttu. Miettiä, että Katajankin on. Oliko hän vaali? Hän Keski-Suomen joku, joku pomo siellä. En muista, mikä hän siinä organisaatiossa on, mutta kuitenkin hän on, pitäisi olla niitä, niin, se taho, joka tekee sen muut, muutoksen Suomessa oikeaan suuntaan meidän politiikassa, mutta sitten kun linja on sitä, että ollaan todella huonossa kunnossa ja tuodaan taivaimoja tuolta, niin en, itse en halua sellaista Suomea. Kertoo paljon myös hänen niin kuin, harkintakyvystään, että hän on, niin, mä, niin kuin, mulla on vaikea käsittää, miten se tilanne on tapahtunut, että siellä on, sulla on toimittaja sun asunnossa, onko sen tullut sinne silloin, kun sä oot kalsareillas, miksi sä oot päästänyt sen asuntoon, jos sä oot kalsareillas, onko hän ollut vaatteet päälle, Sitten hän on ottanut vaatteet pois, että mä otan nyt Mä vedän nyt tuota kalsarikännit, että nyt on sen verran kuvat kivut. Niin ja sitten sä niin kuin päästät tuommoisen kuvan nettiin, johonkin julkaisun lehteen. Miksi? Niin, mitään positiivista siitä kuvasta ei seuraa, että sillehän nyt nauraa varmasti ihan kaikki, ketkä sen näkee. Että... Ei siinä. Itselläkin on hieman ylimääräistä rasvakertymää. Ei nyt ihan läheskään niin paljon, mitä Pekalla, mutta en, en missään nimessä päästäisi itsestäni kuvaa mihinkään ison sanomalehteen istuisin kalsarit jalassa sohvalla ja joisin kaljaa. Ja vaikka olisin kuinka tiimissä kunnossa, niin en silti päästäisi kuvaa, jossa joisin kalsarit jalassa kaljaa, koska me emme, emme, edusta sitä, että itsehän sellaista, että juodaan kalsarikänneen kotona, niin se ei ole sinimustan liikkeen ihan arvojen mukaista. Ja itsehän nyt en enää kaljaa voi juodakaan, kun on keliakia ja alkoholia en käytä enää. Niin, niin tässähän on tämä viideteollisuuden sanonta, eli kaikki julkisuus on hyvää julkisuutta, niin minä en ainakaan henkilökohtaisesti siihen usko, ja juurikin tämä Katajan kaltainen julkisuus, mitä hän on tuosta videosta ja lehtijutusta saanut, niin Joo, se on, on rävä, räväkkää kuvaa, mutta se ei ole semmoista kuvaa, mitä varmasti puolue, että he itse haluaa, että heistä puhutaan, mutta heistä ei puhuta siinä mielessä, missä varmasti puolue itse haluaa. Niin kyllähän tällä saa itsensä puheenaiheeksi, mutta itse katsoisin, että se on väärällä tavalla puheenaihe, väärässä sävyssä puhutaan, jos näyttäydyt kalsarikänniä vetävänä läskinä, niin se ei ole kansallismieliselle tahoille se, millä me halutaan, että me erotutaan siitä massasta. Me halutaan erottua positiivisesti siitä massasta. Se voisi tavallaan ajatella, että siinä, tässä vain niin kuin, siinä estetiikassa kaksi eri täkyä samaan aikaan tässä meidän estetiikassa, että siinä on semmoinen täky, joka saa ihmiset, jotka vihaamaan meitä, puhumaan meistä, koska me näytetään tosi pahiksilta, ja sitten kun ne puhuu meistä, niin ne muut ihmiset, jotka tukee meidän ajatuksia, niin sitten näkee niitä meidän ajatuksia entistä laajemmin. Ja he katsovat, että hei, tuo näyttää ihan kivalta. Pienenä, tuoreena, suht tuntemattomana puolueena me ollaan kuitenkin hyvin riippuvaisia siitä, että meistä puhutaan. Ja se on vähän helpompaa, että saadaan ihmiset puhumaan meistä, jos ollaan vähän räväkämpiä. Puheltamme ja ulkomuodoltamme. Mutta siinä on sitten se vaara, että se menee larppauksen puolelle, jos lähtee liian, liian niin kuin räväkkää hakemaan, että se on se ainainen vaara. Ja mielestäni me ollaan onnistuttu siinä hyvin, että me ei olla lähetty larppaamaan täysin jotain menneen ajan juttuja sellaisenaan, vaan totta kai me olemme ammentaneet historiasta useasta eri paikasta, mutta me ei olla suoraan otettu mitään itsellemme ja sanottu, että me olemme nyt nämä tuolta menneisyyden usvista, vaan että me olemme, olemme luoneet oman näköisen puolueen nykypäivän ongelmiin kuitenkaan omaa historiaa unohtamatta. Voisi vähän miettiä, että mikä, missä menee larppauksen raja. Esimerkiksi jos jossain, jossain tota, musiikki-alakulttuureissa tunnetaan terminä nimeltä poser. Jos yhtäkkiä käy ostaa joku nahkatakin ja pistät semmoset metallifanin vaatteet päälle ja haet pari tatuointia, niin se on vähän semmoista larppaa, mistä sä et ole aidosti se. Mutta tota, jos joku on elänyt sellaista elämää koko elämänsä ja aidosti näyttää siltä, koska se nyt on vaan se, mitä hän yleensä näyttää, niin se ei ole sitten larppaamista. Missä menee larppaamisen raja? Niin, esimerkiksi otetaan näitä rapakon takaa olevia valkonationen listejä, jos miettii semmoinen edesmennyt kaveri kuin George Lincoln Rockwell, hän, hän tuli tunnetuksi siitä, että hän pukeutui kolmannen valtakunnan uniformuun, mutta hän teki sen, että hän sai huomiota, hän oli räväkkä ja hän rikkoi sen hiljaisuuden, mikä hänen niin kuin ympärillään oli sillä, että hän pakotti lehdistä uutisoimaan itsestään juurikin siksi, että hän veti käsivarsinauhat ja kaikki päälle ja meni sitten marssimaan kadulle, mutta siinä oli sekin, että se oli kuitenkin hänen aikanaan vielä ajankohtainen aihe, koska hän oli toisen maailmansodan veteraani ja näin, niin, ja se oli kuitenkin täysin tietoinen valinta siinä mielessä, että hän, ei, hän perusti kyllä Amerikan kansallisosialistinen puolueen, mutta ei hän halunnut kopioida mitään tai sellaisenaan kopioida niin Saksan politiikkaa, vaan hän käytti sitä estetiikkaa, mitä vuosikymmen aikaisemmin Saksassa oli ollut, niin siksi, että hän pääsi lehteen. Ja hän, hän ennen, murhaa, ennen kuin hänet murhattiin, niin hän, hän luopui tuosta, tuosta taktiikasta, koska hän oli luonut jo tarpeeksi, tarpeeksi nimeä itselleen. Ja hän pisti sitten puvun päälle ja alkoi hieman eri taktiikalla edistää politiikkaa, ennen kuin hänet sitten ammuttiin. Niin, siihen maailman aikaan se oli ehkä enemmän oikeasti uniformu kuin mitä nykypäivänä, jos joku pistää saman uniformun päälle, niin se on ihmisten mielikuvissa ensisijaisesti naamiaisasu. Kyllä. Eikä niin kuin oikea uniformu. Toi on ehkä hyvä kuva, kuvaus siitä, että miten tunnistaa larppauksen, että onko toi niin kuin, Tai voiko ihmiset ymmärtää sen naamiaisasuna vai ei, että tuleeko joku... Heti ensimmäinen mielikuva, minkä sä saat siitä, jos jollain on joku asuste päällä, että, että onko se niin kuin ironisesti päällä vai ei. että näin niin Aikaisemmassa jaksossa käytiin tätä postmodernia tai näitä aikakausia läpi, niin postmodernin aikakauden aikanahan niin lähes kaikki aina saa sen ironian. ironian leimaan päälleensä, niin varmasti hyvä tapa tunnistaa juurikin, että onko se kuinka uskottava sen, että jos ensimmäisenä tulee mieleen, että onko toi nyt menossa johonkin naamiaisiin vai mikään, niin siinä vaiheessa voidaan, voi jo miettiä, että kyse saattaa olla larppauksesta. Niin, siihen aikaan larppauksen raja oli hyvin matalalla. Matalammalla kuin nykyään tai hmm. aiemmin. Jos me käytettäisiin pussihousuja ja saappaita, niin sitten menisi rajan yli. Mutta se, että haetaan, haetaan resmannista Dressmannista 40 hyvä musta kauluspaita ja siihen krakaan, niin kyllä se me ihan, ihan vielä. Mennään, mennään, rajan alla. Niin sehän on. Juhlatilaisuuksissa pitää pukeutua juhlallisesti, eli ja nykypäivän juhlaasuhan on kauluspaita ja kraka, miksi ei? Yksi esimerkki, mitä on netistä lukenut kommentteja larppauksesta, on tämä Patriot Front, amerikkalainen tämmöinen järjestö, joka, no mitäs mä nyt en, kauheasti ole sillä tutustunut, mutta mitä on saanut kuvan heistä, niin järjestää mielenosoituksia, koulutuksia jäsenilleen. En tiedä, onko mitenkä niin muuta toimintaa kuin metapoliittista toimintaa, ei varmaan taida olla. Mutta heillä on tämmöinen käytäntö, että aina kun mennään johonkin mielenosoitukseen, niin heillä on uniformo, heillä on kaikilla samat housut, sama paita, samat kengät varmaankin ja samannäköinen huivi naamalla ja, ja, sääntö, että jos olet liian läski, niin et saa osallistua. tämä on sitten aiheuttanut täällä Amerikan nettinillitteissä semmoista kritiikkiä, että näiden on pakko olla jotain Fedin agentteja. Tämä näyttää ihan liian hyvältä ollakseen totta, täten sen on pakko olla jotain feikkiä. ei, tämä, ei mistä nämä ovat tulleet? ihan yhtäkkiä jostain. He tulee tapahtuma paikalle autoilla kuljetettuna, tulee sieltä pois, marssii rivissä, pitää mielenosoituksensa, marssii pois, lähtee autoilla pois. Hyvin organisoitua järjestelmällistä särmää, esteettisesti yhtenäistä, todella hyvän näköistä toimintaa. Tämä on ehkä vähän niin kuin päinvastainen esimerkki, jos aiempi oli kataja-estetiikka, niin tässä on sitten Patriot Front-estetiikka. Mutta se on sitten liian hyvää. Mä en sano itse, että se on liian hyvää, mutta joidenkin mielestä se on liian hyvää. Jos on aiemmin tottunut johonkin toiseen. Niin, meidänkin videohan oli ammattimaisesti tuotettu ja se Ai niin oli joo, huono joo. juttu. Ei. Se oli liian hyvin editoitu. Mutta estetiikka luo ensin vaikutelman ja mielikuvan. Se on paljon tärkeämpää kuin faktat ja argumentit. Sä oot itse ollut Tapio muutos 2011 puolueessa. Tuukka myös, ja hän tuolla kyseisellä leirillä piti esitelmän. Ja osa sitä esitelmää oli Mikko Merikiven tämä, oliko se nyt eurovaali? Mikä, mikä haastattelu se oli? Mm, oliko se eduskuntavaali vai eurovaali? Niin, 11. Yksi, edu, eduskunta. Eduskuntavaali, haastattelu. Ja mä itse tiedän kaverista tasan sen verran, mitä koko muukin internet, että hän veti hassun haastattelun, meni vähän pieleen ja tota, meemihän siitä tuli. Mutta Tuukka tiesi kertoa, koska hän oli, sitten, hän oli niin taustatietoa tästä, että Mikko oli oikeasti todella älykäs. Hän oli tehnyt tämmöisen todella tarkan laskelman siitä, että mitä jos meillä olisi käytössä joku semmoinen en mä nyt muista, mikä se oli, joku terveydenhuollon malli tai joku tämmöinen, mikä oli käytössä jossain Sveitsissä tai jossain, mitä se tarkalleen ottaen maksaisi Suomessa. Ja hän oli niin oikeasti todella paljon perehtynyt näihin aiheisiin. Hänellä oli todella hyviä kannanottoja, jotain kirjoituksia, mutta kukaan ei muista mitään niistä. Ainoa asia, mitä Mikko Merkivistä muistetaan nykypäivänä, on se neljän minuutin videopätkä. Eli estetiikka on prioriteetti numero yksi, mitä tulee poliittiseen kampanjointiin. Se on vähän niin kuin se kenkä oven välissä, jonka jälkeen sä saat sanoa sanottavasi. Mm. Niin tuossa samaisessa koulutuksessahan meille kerrottiin, että se on noin 13 millisekuntia, kun meidän aivot luo tämän ensivaikutelman ja että onko tämä kyseinen henkilö miellyttävä vai ei. Ja jos aivot tulee siihen lopputulemaan, että henkilö ei ole miellyttävä, niin sen jälkeen, vaikka sulla olisi kuinka hyvä myyntipuhe, faktaat ja argumentit kunnossa, niin niillä ei ole mitään merkitystä enää siinä kohtaa. Kaikki, mitä sä sen jälkeen sanot sille toiselle, olisi kun joku vetelisi nauloja pitkin liitutaulua heidän korvissaan, että siksi estetiikalla on todella suuri merkitys, että Luot hyvän ensivaikutelman, niin sen jälkeen se mitä sä sanot menee perille. Se voi herättää ajatuksia, se voi saada ihmiset miettimään, se voi jopa saada ihmiset olemaan samaa mieltä sinun kanssasi. Mä voisin tähän loppuun tehdä tällaisen suuren paljastuksen. Meillä on ollut puolueessa pitkään kytenyt suuri riita, melkein revipuolueen ajalle. Suuri erimielisyys eri silloin oli kahtari leiriä ja jakanut hyvin voimakkaasti. Väännettiin pitkään tästä asiasta. Mikä pitäisi olla sen sinisen kravatin oikea sävy? No onneksi me ei ihan ihan hajottu vielä. Ei tullut Suomen lipun sinimusta pu puolueen ja neivi sinimusta puolue. Niin laivasto sininen. Niin, mutta tota, tässäkin mä mietin alussa sitä, ehkä vähän just semmoista larppausnäkökulmasta. Tämä oli jopa varmaan siinä vaiheessa, kun piirtelin logoa ja tämmöisiä suunnittelin vähän semmoista yleistä ö, värimaailmaa ja ilmettä, miltä voisi näyttää. Niin tota, mä mietin, mietin mielessäni, että miltä näyttää, kun tuolla eduskunnan käytävillä kävelee muutama ihminen sinimustat värit päällä. Sitten on semmoinen kauhean kirkkaan sininen kravatti ja muuten musta puku, niin se vähän niin kuin pistää silmään vähän sillä huonolla tavalla, että onko se liian... liian no, se jos on semmoinen tummemman sininen kravatti, se niin kuin sulautuu paremmin osaksi sitä mustaa pukua. Se erottaa vielä, että se on, se on sininen, ei musta mutta se on niin kuin yhtenäisempi kokonaisuus. Mä ajattelin tällä, että, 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 että tämä voisi olla sellainen hyvä, hyvä niin kuin meidän aikakauden vähän tyylikkäämpi versio tästä aiemmasta pukumallista, mikä oli silloin 30-luvulla IKL ja näillä. sitten oli ihmisiä, jotka jyrkästi eri mieltä, että ei kyllä se saisi olla kirkkaampia. Että ei kyllä te nyt ihan väärässä. Ja, ja tota, no, sitten, mikäs meillä oli vappumarssi, siellä oli sitten mulla itselläni se vähän tummempi ja jollain muullakin se, ja jotkut muut oli mun kanssa samaa mieltä, jotkut muut oli eri mieltä, ja siinä oli vähän, vähän kahta leiriä. Tämä siis ei ollut mikään suuri riita. Oli tämmöinen pieni leikkimielinen vääntö, että kumpi, kumpi leiri tulee lopulta voittamaan, katsotaan. Ja sitten siitä Marsista otettiin paljon valokuvia, ja mä sanoisin, että se marssi oli järjestämisen arvoinen jo pelkästään niiden valokuvien takia. Todella hyvän näköisiä kuvia. Helppo käyttää flaikuissa ja sun muussa materiaalissa. Suomen liput liehuu ja värimaailma on hyvin, hyvin yhtenäinen ja nätti. Mutta niistä valokuvista mä huomasin sen, että kyllä se siellä ulkoilmassa varsinkin se kirkkaamman sininen, se näyttää paljon paremmalta. Se on vähän semmoisen energisempi kun sitten taas se mun tumma siinä kontekstissa sitten taas vähän niin kuin, se oli semmoinen liian, liian liisu. Niin sitten mä miettiin tätä, että siinä on, siinä on, tavallaan kaksi eri tarkoitusta sille värille. Se mun idea oli se, että jos on, jos on niin kuin arkisessa käytössä työpaikalla joka päivä, niin siinä on ehkä tarkoitus se, että se ei pistä silmään, että sen on tarkoituskin vähän sulautua siihen. Mutta sitten kun ollaan tällä näyttävästi julkisesti jossain, niin silloinhan sen on nimenomaan tarkoitus näkyä ja pistää silmään. Sen on tarkoitus olla näyttävä. Niin kyllä t tässä kohtaa sitten myynsin, että olen väärässä ja kyllä, kyllä on se parempi, mutta katsotaan, jos, jos tota joku pääsee Arkadian mäelle, niin katsotaan, että minkä värinen kraka on sitten siellä päällä. Mutta tähän asti sitten julkisesti on tämmöinen, se, se on nyt sitten lopulta tämä, Suomen lipun sininen, kirkkaan sininen, se on esteettisesti tehokkaampi, sanotaan vaikka näin. Kyllä, se on erottuvampi. Itsehän oli myös alun perin tuon laivaston sinisen kannalla, mutta kuten sanoit, vapun jälkeen kun näki niitä kuvia, niin sen jälkeen itselläkin mieli muuttuu ja nyt on sitten Lapuan leirin aikana ostettu sähkön sininen kraka minullakin käytössäni. Niin... Joo, on, mullakin on nyt molemmat. Joo, en, en mäkään sitä vanhaa roskiin heittänyt, mutta se on nyt <coughs> sitten, sitten sinne Arkadianmäelle säästetään se tummemman sininen kraka, joka sitten sulautuu siellä sitten vähän paremmin, ei ole aina niin räikeä. Että tietenkin, jos haluaa tai kun menee pitämään todella Toi noin idealistisen palopuheen eduskunnalle, niin sitten tietenkin pistää tuon räväkämmän krakan päälle, niin saa huomattavasti, huomattavasti enemmän pontta siihen alleen, että ei ole se perinteinen punaiseksi, tai perinteinen voima Kraka, mitä pidetään värinä, on tuo punainen, niin onkin se kirkkaan sininen sitten meillä tulevaisuudessa siinä on ledivalot. Niin nyt me mennään tuonne sitten huono, huonon pyörii. estetiikan puolelle jo. Että... <laughs> ledivalot ja se pyörii. Joo, mutta niin kuin tuossa Lauri vitsaili aluksi, että tämä on se meidän sinimustien pitkien puukkojen yö, niin onkin sitten tummien krakojen yö, mutta ei, ei, ei tarvinnut ihan siihen asti lähteä, että putsataan, Melkein, hajo melkein hmm. hajottiin, mutta kyllä sitten lopulta puolelle pysyi hmm. kasassa. Tota, kerrotaan nopeasti, mistä ollaan puhuttu. Estetiikka. Moni on kritisoinut sitä, että meillä on liian räväkkä, liian tuima, liian fasistinen estetiikka. Ja me sanotaan, että joo, niin on. Se siis tarkoituksella tämmöinen. Ja tarkoitus on se, että me halutaan pitää tietynlaiset hiirulaiset poissa. Eivät liity mukaan laimentamaan puoluetta sisältäpäin. Ja me halutaan olla hyvin tarkkoja siitä, minkälaista estetiikkaa me päästetään julkisuuteen. Yritetään olla aina mahdollisimman särmänä ja siistit vaatteet päällä. Aiemmassa esimerkissä oli ihminen, jolla hän tuskin oli vaatteita päällä. Tuskin on siitä pelko, että semmoista pääsee. Minkään piirin tilille, koskaan julkisuuteen. Sitten tota, perusteltiin vähän sitä, että miksi me halutaan olla näyttäviä ja räväköitä omalla estetiikallamme. Syy on se, että me tarvitsemme sitä valokeilaa. Me olemme se uusi ja sen verran tuntematon puolue vielä, että me tarvitaan sitä, että meistä puhutaan. Ja sillä, että me olemme tiukkoja siinä, mitä me julkaisemme niin meistä puhutaan silloin sellaisen sävyyn, jota me haluamme. Kyllä. Ja estetiikka luo ensin vaikutelman ja mielikuvan. Ja nämä kaksi asiaa on tärkeämpää kuin ne faktat ja argumentit, jotka tulee jälkeenpäin. Koska ilman niitä kahta ensimmäistä, niin kukaan ei kuuntele niitä kahta jälkimmäistä. Joo, kyllä tämä oli ihan, ihan kelpo jakso. Kiitoksia. Kiitos seurastanne, kiitos ajastanne, kiitos mielenkiinnostanne. Kuulemiin. Kuulemiin.